Nyt meillä tässä on 2007 Toyota Corolla ja nyt näytän miten tähän asennetaan maskisuoja. Yläpuoliseen maskiin on laitettu teippiä, että maskisuoja ei narmuta tätä sileämpää maskia. Ja aloitetaan sen asennuksesta. Tarvitaan nippusiteitä ja nippusite pitää taivuttaa mutkalle, että sen saa tuolta ympäri käännettyä helposti. Pujotetaan maskisuojan läpi, varmistetaan, että on tarpeeksi mutkaa ja kalastetaan se tuon puskurin läpi. Laitetaan se tähän paikalle ja sitten laitetaan toinen puoli. Mutkia saattaa joutua vähän oikaiseen, kun sitä lukitus rupeaa toimimaan. Sen jälkeen asemoidaan maskisuoja hetkellä ja ruvetaan kiristää pikkuhiljaa. Katsotaan, että se on keskellä. Kiristetään yläpuolella kaksosuoja valmis. Siis alapuoli. Toistetaan samalla tavalla. Täällä on vähän helpompi kuin isompi ritillä, niin saa käännettyä tuon nippusiteen. Pitää muistaa, että jos autossa on lämpötila-anturi tuolla puskurin takana, niin sille pitää tehdä reikä tuohon maskisuojaan. Mikä kilpailevista tuotteista suurimmasta osasta puuttuu. Suojaa taas keskellä, kiristetään pikkuhiljaa, noin pari millin rakoa joka paikkaan jää. Kiristetään nippusiteet ja katkaistaan. Ja siinä olisi valmistua. Lämmöt nousee tämän jälkeen taatusti.